Huomenta. Nyt ei oo jaksanut oikein mitään. Me nukuttiin 10,5 tuntia ja me päästiin tässä nopea runsas aamiainen. Ja nyt kun ne riekkomaat on löytynyt eile, jätkät löysi, nyt mennään sinne niille mestoille. Ja pitääkö ottaa tämä muuten pois ja teitä ottaa mukaan sitä. Jätkät tulee autolla, minä menen Eefätillä sinne, että mä pääsen poiskin sitä sitten, kun nämä jatkaa matkaa vaan syvemmälle ja syvemmälle skutsiin, niin kokoonnumme siellä samalla paikalla, mistä ne eilen yhytti ne riekot, ja lähdetään siitä sitten ketjunomaisesti Minni Mikan kanssa keskellä ja Ossi ja minä turvaamme sivustat. Mennään sinne ja jatketaan sitten suunnittelua, kun nämä Ossia varmaan saa taas odottaa. Heippa hei! Tulin tähän, niin tuosta lähti 6-7 teertä ja suuri osa mustia ja 3-4 naarasta. Pannaan pyörä lukkoon ja lähdetään tutkimaan. Oi helvetti. Perhana jätkät. Justiin tulivat tuohon. Pysähtyvät tuohon ja minä hiljaa menen. Voi saakeli jätkät. Mulla oli teeritilanne tuossa. Ja justiin kun mä olin... Eihän mulla mitään rihlakkoa ollut. Kun mä tulin tähän, niin tästä lähti 7 teertä. Tuohon. Yksi jäi puuhun tuohon. 70. Mä pääsin lähestymään sitä, mä sitä ei hemmetti rupea autoääni kuulumaan. Mä seison tuon kuusen takana tuossa, se on edelleen siellä ja mä en liiku ja tultiin autolla tähän, niin... Ja nauratte vielä. Mä olisitte nyt vähän aikaa vielä. Olisit toistanut. Niin, ei puhelin toimi. Ja nyt olisi ollut paikka rihlakolle. Niin. Mä sanoin sulle eilen saurasi. Siis 6-70 tuossa niinku alaoksilla avoin paikka. Avo tähtäimellä, kun olit vielä mennyt. 10 pisteen lintu. Niin. Ei sitten. Tuosta lähti tosiaan 7-8 mustaa ja sitten perää vielä pari naarasta. Aivan tuosta noin. 10 metriä. Heti kun tulin tähän, niin olisitte vaikka minuutin pitempään ollut, niin voisin päästä itse karkottamaan. Tosi hyvä suoja vielä. 6-6-6 jälkeen. Se olisi ollut tuo seuraavan kuusin, päässyt seuraavan kuusin taakse, niin se olisi ollut siinä noin 40. 30 sekuntia eroa, niin kiitos jätkät. Kirittää teerimäntä. Jaha, sittenkö mennään? Päästään tuonne jahtimaille, niin mä pelaan teidän riekkopassit. Melkein voi saunassa puhua siitä, että tässä otti virhepisteitä tästä saapumisesta. Kaksi pojoa vaikka, kumpikin. Tai se oli sitä Ossin vika. Kun Ossista on nyt kyllä myöhästyä jonkin verran. No niin, ryhmä, seuratkaa. Kukaan ei taas tullut. Mika ottaa suuntimaan siinä ja sitten oikeasti ollaan 300 metriä tiestä. Mikä nyt on suunnitelma? Mennäänkö me suoraan tuosta tonne noin? Mennäänkö me suoraan nyt vaan tonne päin? Käännetään sitä. Sitten tonne päin. Sä menet reunimaisesti tonne. Niin. Mä yritin keskellä, mutta ei se onnistunut. Me ei nyt saman tien, niin mä löntystän täällä perässä.
Siinä meni muuten riekko. Lensi riekko yli. Koko matka meidän kaikkien yli. Kohdalla vaan kuulu siipien. Ei taas usko näin. Videollakin näkyy. Tuolta lähti teeri varmaan. Mennään tässä nyt semmosessa parin sadan metrin ketjussa tuonne päin ja reunimmaisena on Mika koiran kanssa ja sitten Ossi tuossa välissä ja mä oon sitten täällä oikeassa laidassa. Mä oon tämmönen laitapuolen kulkija ja tuossa on tie jo. Mennään vähän syvemmälle. Teeret tuolla vaan hukertaa. Lähti metsä tuosta ojanposkasta. Tein voinut ampua, kun se on tiellä. Sitä mä oon oottanut, missä kohtaa, kun mä tien vierustaa menen, että missä kohtaa lähtee lintu tuosta tietä taikka ojanpientareelta, niin nyt lähti. Mut justiin tuonne. Elikkä tiellähän ei saa ampua eikä tien yli, siis kanalintuja. Se oli kyllä koppelu. Mutta metso kuin metso. Katsomaan siellä muita. Ossi. Metso lähti tuosta tien varresta äsken eteenpäin meistä. Juu, koppelo. Se on tuossa edessä. Lähti tien varresta. Lensi tähän mettään. Ato! Jes! Oi saakeli! Minäkin sain. Naaras. Joo. Ja niin se oli aika tavalla sun edessä. Sitten lähti sivuttaa. Ai juman kerta. Hienosti tippu. Olin kato valmistautunut siihen nyt, että mä en mene silleen vaan tulla. Ja nyt mä olin oikein niin kuin ase edessä ja mietin tarkkaan mielestä, kun tulee, niin ihan rauhassa vaan. Ja viet ja sitten... Rauhallisuus. Niin. Teeritilanne unohtuu. Teeritilanne unohtuu, jos saatte anteeksi, saatte pisteet takaisin. Nyt reuvi pitää pienen tauon tässä. Säähit vielä sanomatta, nyt tulee. Kato, ensimmäinen, että mistä? Nyt vaan vielä katse paikallaan. Tuolla liikkuu ja se on koppelo. Mä oon nyt kato saanut vähän reeniä siellä kyyhkyjahdissa. En mä nyt luota itseeni, mutta siis niinku se, että parhaimmillaan onnistuu.
Niin. Ei se rihlakko olekaan sitten myynnissä enää. Joo. Otapas muutama kuva minusta tuosta. No. Toinen kuva kuva. On, on. Kiitän. Tästä me saatiin ne riekot, ei. Tai se riekko. Niin tästä kohtaa? Joo. Se oli tästä. Tuolta lähdettiin. Hylsyt talteet. Ja Cleverillä, Miraken Cleverillä tippui. Kyyhkypaukulla. Mut se oli hyvä osuma. Se oli hyvä kylki osuma. Joo. Tässä oli aika lähellä kuitenkin. Ei 20 metriä. Joo, kun se 20 metriä. Niin. Nyt se pitää kantaa mukana. Niinpä. Lisää painoa. No. Oi, oi. Nyt oli Teemun reissu. Teemun reissu on nyt kyllä pelastettu. Nyt on kaikilla jotakin. Oh. Eikö se ole silloin hyvä? Kyllä, jotain. Siinä kuule ihan painoakin. Kyllä, siinä jo. Miten se olisi verrattuna sun metsoon? No, on se vähän pienempi. Yllätys. Vaikka kyllä oli pieni metsä se. Ja. Olihan se vähän pieni. Metsä kuin metsä. Metsä kuin metsä. Ei tarvitse enää itkiä itkiänsä unehtia. Ei, nyt saa tuota, niin rehvastella saunassa. Minun vuoro tänään. Niin, niin on. Tänään on sun vuoro. Tai älä nyt vielä sano vasta. Niin, mutta kyllä mä saan. No, saa, ihan saa, mitä te saatte. Niin. Niin, no. Minä haluan puhua ensiksi. Järjestyksessä kato ensimmäinen, joka saanut, niin puhuu ensimmäisenä. Toivoa, että ei Mika saa ollenkaan. Sä et saa muuten puheenvuoro. Niin jo. Tää toivoa, että nyt kumpikaan tästä saa yhtään mitään tänään. Mm. Joo. Hirvimiehet, karhumiehet täällä ajelee ja ruudussa ajaa, naama ruudussa, karhujahdissa. Missä koirat on? Pian tulee koira tänne ja vie tuon koppelon. Hoi, mikä se Mika on mennyt? Se ei tykännyt meistä enää, se haluaa yksin kulkea. Joku sai. Niin. Sitten se on ihan varta Ossi sai. Niin. Ei varmaan usko minun se. Niin Ossi sai tää. Ai että. Ja kello on nyt. 10:30. Mitäs sä menet tähän seuraavaksi? Mä ajattelin, että mä menen tästä tuonne tien toiselle puolelle ja menen takaisin, että siinä on se suoni, suoreunaa, siinä voi olla teeriä. Mä tuun melkein kanssa. Mennäänkö samalla systeemillä se 50 metriä eroa, niin siinä saattaa just niin käydä tolla tavalla, että se lähtee sivuttaen. Niin on. Jommalle kummalle. Jes, otetaan. Minkähän mä tämän tunne? En mutta saalista niin saanutkaan tällä repulla. Ei jos näissä ei tarvi. Se ei ole saaliin, kato kunnioitusta, kun laittaa muistusta. Ei ne saaliit kerry meidän reppuun. Tämä se on taas mennyt jumiin jumalaa tämä. Jaha, sitten lähdetään seuraavaa katsomaan. Kyllä se vaan niin mäihästä on kiinni, että kun sattuu kulkemaan justiin tuossa kohtaa ja taidolla sinne ei mitään tekemistä. Ilman sua niin ei olisi varmaan tullut tuolla tavalla. Se on vähän niin sulle piste. Niin. Syöttöpiste. Kyllä. Syöttöpiste. Reppu painaa nyt, mutta se ei haittaa. Soiko sun puhelin? Tuleeko se tähän? Mitä? Niin tuolta? Niin. Okei. Okay. Odotellaan. Oi saatana, se oli vielä hieno laukauskin. Mm. Heti tippu, eikä ollut mikään. Ei se nyt tuu sitä pian. Jää juoruamaan sinne. Se yrittää päästä karhumiesten suosioon. Kumpi on metsän kuningas? Karhu vai metso? Ukkometso. On. Terve Minni. Miten on mennyt? Onko riekohajuja ollut? Se menee Mika hakemaan. Täällä ne on. Metsästäjät on täällä. Ne, jotka niitä metsoja saa, ne on täällä. Tule Mika tänne. Katsotaan Mika ilme taas on semmonen, että se ei ole yhtään iloinen, että mä sain sen. Se on, jaha, ohan noita. Jaha. Mitä sä näit? Koppelon mettä on teeri. Eikö sä ampunut kuitenkaan niitä? Mitä on? Se sai. Minä sain, jaha. Vielä näkyy repus. Koppelo. Lähti edestä. Se lähti tuota niin, kun mä kävelin sen tien vierusta pitkin. Se lähti sitä tienreunasta. Se on voinut ampua siihen, mutta kun tielle ei saa ampua eikä tien yli saa ampua, niin totta kai se sitten antoi mennä, se käänti sinne mettään, justiin Ossia minun eteen. Vinkkasin Ossille, että nyt mennään, se on tuossa jossakin.
jos se meni ihan vähän mua edellä, niin se lähti sieltä 20-30 metriä maksimissaan sivuutta ja suoraan minun. Kyllä reppukoto painaa nyt, kun siellä on hirveä rontti. Hirveä. Kato, kokeile oikein. Joo. Aivan. Sitä reppua kokeile. Kokeile reppua. Aivan. Eikö? Se on kyllä se. Sitä nyt koko päivän. Mutta arvaa mikä huono puoli homma on. No. Ossi sai syöttöpisteen. No. No se kato sitä. Se syötti sen mulle sen linnasta sivusta. Niin. Suoraan haavi. Ossi sai yhden pisteen. Mitä se on nyt onkaan? Varmaan 6. Eikä nyt onko se 2+5.5. Niin, 5.5. Ja Mikalla oli se 2.75. Mulla on 2. Yhden pisteen. Niin se lisättiin jo 5.5. Tuosta sun omasta sai yhden pisteen. Ei kun 2. Se on naarasmies. Ei. Nuori naarasmies. No, se on 2 pistettä ja se oli se ukkometsä vaan 3. Joo, nuoresta naarasmies. Se on ja naaras muutenkin sitten kato kun. Silloin kaikkia. Mun on lihaa. Niin siinä kaikkia hormoneja enemmän. Nyt on reissu Teemullakin pelastettu, ei tarvitse enää mettästellä. Ei tarvitse puristaa enää kahvasta. Olisiko ne riekot ne aamusta täällä alle? Tämä oli mun ensimmäinen metso ikinä. Naarasmetsäkin on metso. Niin. Mä katso silleen vähän niin, että... Ei no, tää oli ensimmäinen. Et siitä sitten, kun saunassa jutellaan taas. Neitsyt matkalla. Siirrytäänkö suoraan videolla, niin se saunaan? Ei tässä enää mitään. Ei tässä enää mitään tuu. Miten sä oot nyt... Kun sä, Mika, sä oot lähtenä harhailemaan ton koiran kanssa. Sä et pysy niinku pläänissä. Jos sä meet keskellä ja me tullaan sivuilla. Eikö mä menin reunaan. Ihan turhaa. No me tullaan perästä. Se on aina kun mä oon Jahdiskanen kanssa, niin mikään mun idea ei mene läpi. Oli sitten Markus tai oli sitten Mika tai joku. Aina sama juttu. Paskoja idea. Ei käy, ei käy. Mä lähden yksi ensi kerralla. Niin. Ei sitten käy me ideat läpi. Niin. Hieno pudotus. Täydellinen riistalaukaus. Ykkösellä alas. Mulla on 100% nyt. Ykkösellä mäkin sain sen mettä. Toinen vaan meni ensin sitten huutin. Tänään ei tarvitse juoda hutikutilaakeria. Ossi on pannut ihan järjettömästi tuossa männäviikonloppuina niin äärettömän hyvää kotipanimolaakeria. Oliko sitä vielä? Saanko mä sen yhden hutikutilaakerin? Saat sä kyllä tuosta. Jumankeuta, se oli niin hyvä, että mä kehtaan pyytää oikein, saanko mä sen? Hienoa. Joo, mä menen. Nyt tuli taas neuvoja. Mene pois siitä. Mä en muuten saa enää ampua toista metsoa tänään. Mun pitää ampua vain riekkoja ja teeriä. Ossi! Kuuliks sä riekon? Riekon. Riekko lähti tosta, tästä kohtaa näin. Tonne päin. Siellä on jossakin tullut riekko. Joo, se lähti minun edestä varmaan joku 60 metriä poispäin. Päkätti mennessä, yksi siinä vaan oli. Pitää ottaa varmaan vähän tielle päin, koska Mika on suoraan edessä. Niin kato, Ossi, mähän en saa metsoa aina ampua tänään. Pitää muistaa. Sitten lähtee kauhea ukkometso, homennokka, rontti. Mennään tuonne puolelle. Tässä on turha olla, kun tuo koira on mennyt tuolla edellä ojaa. Kaukana, missä tuo ensimmäiset keltaiset koivut on, niin siellä käsittääkseni oli riekko. Siellä oli ensin. Ei voin olla mikään pienempi.
Joku kanalinto se oli. Psst. Psst. Taas meni. Nyt loppu Teemu jahti. Teeri vielä. Mennäisi kipittää karkuun. Oli vähän sivuosuma. Punkero kun juoksee tuolla karheikossa ja meinaa kaatua vielä. Niin. Nyt oli hyvä päivä. Nyt oli hyvä päivä. Teemulla on nyt kiintiö täysin. Kaksi kanalintua päivässä, joista yksi saa olla metso. Meillä onkin auto tuossa ihan suht lähellä. Mennäänpä sinne. Nyt on jätkille kerrottavaa. Kaksi laukausta ja kaksi lintua. 100% osumatarkkuus. Nyt oli Teemulla kaikki taivaanmerkit kohillaan. On se vaan komea lintu kanssa. Täköhän Mika taas sanoo. Mitä? Ei kuulu vieläkään. Tämä on Teeri. En mä saa metsoa ampua enää. Se on kuule Teemulla kiintiö täynnä. Se tuli puskasta, lähti suht kaukaa ja mä vähän perään, sillä meni juu tien tuolla puolella. Perään pikkusen päästin menemään, niin siitä se sitten putos. Toki se piti kyllä sitä vielä lopettaa, kun se oli siellä juoksi karkuun. Niin. Mun mielestä ne oli metsoja, kaksi metsoa. Minna se Minna. Onko Minnakin mukana? Minna. Joku M-llä alkava. Minna lähti. Seisomaan siitä edelle. Tarkastaneen kanervikkoja. Joo. Tämä on hieno tilanne. Saanko videolle? Kyllä mä koitin. Okay. Niin, kato, mentiin tonne puolelle. Mä ajattelin tuolla näin, että siinä meni varmaan pyy ensiksi. Ja. Tai riekko. Mutta sitten kun mä totesin, kun myöhemmin mentiin lähemmäksi, niin siellä pyy pillitti, että se täytyy olla pyy, mikä siellä ensin lensi. Ja sitten lensi kuin toinen. Ilmeisesti toinen teeri lähti pois. Ja. Kauempaa. Mä Ossille näytin tuolla. Sitten mä lähdin vähän tänne kääntämään enemmän, kun Ossi meni tonne päin. Niin se lähti sitten vasemmalle. Tänne päin se niin kuin lähti lentämään. Niin, poispäin lentävään. Onnes osui siipeen niin, että se putosi. Oliko siellä mitään? Mikä siellä lähti? Riekko, se oli riekko siitä. Kyllä on lintua hyvin. No. Eikö nyt ole hyvin lintua? No. Peruutaan kaikki aikaisemmat puheet, mitä on tullut haukuttua tämä paikka ja ihmiset ja asiat ja kaikki. Kaikki vähän. Niin peruutaan kaikki sellaiset. Teemu on tosiaan päivän... Teemu ampuu. Päivän kiintiö täynnä. Teemulla on kiintiö täynnä. No niin, no. Tehän voitte puhua vielä mennä harjoittelemaan tuonne mettä, niin mä lähden saunomaan. Se on niin hyvä mennä sitten saunaan päivän päätteeksi, kun vedette kaikki. Oon vedette kaikki. Eilen tuli sanomista, kun ei ollut vedettä annettu. Se kato lähti siitä, mistä mä näytin, mistä ne muut lähti tonne päin. Joo. Sitten mä koukkasin tänne päin, kun ja siellä oli yksi sitten vielä maassa. Se lähti varmaan joku parikymmentä metriä musta päin poispäin. Ja mä pääsin perään ampumaan sitä, niin meni siivi poikki. Sitten mä juoksin tuolla, tuota punkera juoksee tuolla pusikossa repun kanssa. Mä kaatua pari kertaa. Ja sain sen kiinni sitten, mutta... No ei. Joo, olin se hyvä. Kyllä mä ymmärrän sen.
Mutta oliko tuo kamala katto, kun ensin tunnistaa, että se vaan metto tai koppelo niin. Tai mikä? No kun mä sanon matkalla, että tosiaan, mullahan on metsokiintiö täynnä, että mä pitää niinku olla tarkkana, ettei niin, vaan niinku mitä innossa ammu, kato, niin, tuossa niin, lähti niin. Ja sitten unohtaa koko asia. Ja, niin ainahan toki pitää tunnistaa lintua niin kuin ampuu, mutta nyt piti tunnistaa vielä enemmän, että onko se mikä. Niin, no, varma. Niin. Kun se on vaan, kun koppelo lähtee tuosta tai joku pieni metsä, niin kuin sullakin esimerkiksi. Mm. Näin vaan tarjoltiin sulle kaksi lintua. Niin on, joo. Voisin niinkin nähdä tuo asia. Kuinka sä saatoit tuon itsestäsi kuvan? Kun... Ei mitenkään. Tässä! Hyvä Teemu. Ekaa kertaa saa joku kiintiä joskus täyteen. Nyt se tuli. Molemmat on myös patakunnossa. Panon ne tähän esille, niin voitte ihastella, että miltä näyttää, jos niinku oikein osaa ampua. Mä hain tuon pyörän tuolta. Tää on hyvä, että pyörää lykätä, kun voi vaan kaasuttaa täällä. Se vetää vähän kuin miestä samalla. Onko se vähän laitoon toimi? Mitä? Sehän on vähän laitoon toimi. Mikä? Se. Ei oo. On. Mikä on laito? Se menee itsellään se kaasu. Ei se ole laito. Onpa. Mitenkä niin? Ei se saisi itsellään. Sitten kun se paljet. Niin... Saa mennä. Mikä kun se lähenee 50, se rupeaa jääräksi. Eikö niin? En mä usko. Niin, mutta kun se on. Joo, ne on tommosia nuo vanhemmat herrasmiehet, kun ne tulee tuohon ikään. Niin. Ne tulee sellainen eteläpohjanmaalainen mies, mikä vänkkää vaan satana joka asiasta. Eikö? On varmaan aivan hyvä fiilis. On, nyt on hyvä fiilis, joo, kyllä. Ennen puolta päivää on kiintiö täyttä. Joo. Ja mä menisin ihan kotiin. Niin mä kysyn teille, että... Niin, olis. Mä sanoin, että on, mutta se epäilyttämään, että ei hemmet, jos riekkomaat on löytynyt, niin... Tän kaart muuten lähtee enää mihinkään, mutta kun... Sitten sieltä, kun sitten käy se tunteen erämaassa katsomassa. Joo. Missä me nyt ollaan? Marukka. Ja me Tuntsalla oltukaas vielä. Mä oon koko ajan puhuttu, me ollaan Tuntsalla. On siis sellaiselle, ettei pääse minkään porukkaan. Oi, ettekö oli hyvä tuo sämpylä? Oi vittu. No. Nyt voi olla jämerän makuusta. No. Mitä sä teit? Oi vitu. Mitä sä laitat? No se on hardsportti. Teekö sä hardsportti veteen meille tuota niin? Tei. Paha vittu. Onneksi mulla ei kuksaa mukana, kun te maistaa. Nyt se on kaikki juotua kuin hardsportti. Mikä voi mennä pieleen? Voi vitulla päähän. Hardsportti. Aina kannattaa maistaa eikä sitten huono. Eikä se niin paha voi olla. Huonua. Nyt nähdään kun. Hardsportti veteen kanssa. Voi olla hyvää. Niin sehän voi olla. Tulee kato uusi tämmönenkin suosikki. Niin. Enää muuta teekään. Mm. Ei se niin vihreä ole. Se muuttaa väriä, kun mulla on siellä vähän mehukattiakin. No, se on mehukattia ja hardsporttia. No, kato tänne päin, kun me nähdään. Näkö jämerän makuusta. Se maistuu sieltä. Kyllä täältä maistuu kaiken muista. Kerro, tämän makuusta kahvi ennen juonut. Vielä kun laittaa vähän maitoa. Mä en ottanut kuksaakaan. Tää nyt silti niinku pakosta niinku huono olo. Mä en ottanut kuksaakaan mukaan sen, kun mä tiesin, että mä oon saanut linnut kylää ja pääsen tuonne kahville. Sitten, että kaikki on niin tehtynä taas tullut. Mites monta liitot teillä on yhteensä nyt? Mulla on kaksi. Kolme yhteensä teillä. Mm. Joo, joo. Tai meillä on puolitoista. Niin, ja puolesta kummallakin, mulla on kaksi. Mm. Joo. Niin. Mitä kyllä on ollut oikein hyvä. Mehän tos verrattaa nyt, eikö se ollut juotava? Mehän voitaisiin mennä sekin ne pistehomma, niin tuon painon mukaan. Kato mun nämä linnut. No ei niitä nyt enää muutella niitä sääntöjä. Tää? Minkä takia ei? Mäkin olin höveiden, annoin Ossille yhden ekstra pisteen syöttöpisteestä, kun olin niin hyvällä tuulella. Ei just pitänyt. Se voi olla merkitsevä kauden lopussa. Tuostakin melkein hän voisi antaa, kato, kun mä ehdotin, että noustahan tuonne ylhäälle. Siitä. Niin, no, se oli pakosanelmana, kun tämä täällä paino menemään tuonne sumppuun, niin ettei päästy enää siitä. Niin... Se oli vääjäämätön tosiasia joutua tänne puolelle tietä. Saatteko tulemaan viestiä, että avaa saunaa liian aikaisin päälle? Joo, eikö. Mä tähtään sitä ruokaa siihen 15-16. Sehän katsot pysyy lämpöisenä kyllä siinä. Niin. 16 on ruokaa. Mikä se on teeren piste muuten on? Ja se kakkonen pitää vähintään olla. Tai teerihän voisi olla 10 pistettä.
Ei se kyllä oo. Ei se nyt voi olla enempää kuin tuo koppelokaan, niin kaksi pojoa. Mulla on 4 pistettä. Sulla on 5,5. Mikalla 2,75. Mika putosi viimeiseksi. Jumpo siellä. Näin vaan. Niin. Ohi. Taas kyllä. Kiilaudun toiseksi. Se on vähän niin. Mä olisin tänään ampunut enemmänkin, mutta kuin kiintiä. Minä kerään nyt roippeet ja häivyn paikalta. Ei ne linnut mahdu Teemun kassiin. Varmaan joutuu laittamaan Mikan auton takapaksiin. Kyllä on muuten reppu niin painava nyt, että onko meillä sitten muuta juteltavaa enää? Onko se nyt kehunut tarpeeksi sitten? Ilta-aikaa jo. Mä lähden. Heppe. Noin vaan, takaisin netin. Expatissakin on akkua vielä puolilla. 3 päivän ajalta silloin.